Päivää täältä. Mitä? No, elää nyt sano, mitä kun mä puhun. Aloitellaanpas tästä, niin siellä on tulossa tuli lahjoituksena niin 3 tasapainopilikki. Renki. Tämä on käsin tehty ja alusta loppu. Semmonen väri. Semmonen. Tuossa ei lue, että mikä malli tuo. Olkohan tuo kasan renki. En oo varma. On nämä ehkä kaikki renki, kun tässäkin lukko on renki. Niin 3 on tuommoista, ja nämä lähetti semmoinen kuin viehenverstas. Viehenverstas, ja viehenverstas löytyy ainakin Instagramista. Ja siellä on kuviakin paljon näistä erilaista tasapainoista, mitä se tekee. Käsityö on aina käsityötä, ja kyllä siellä on kuvia, mitä niitä on saalita. Viehenverstaskin saanut näillä kaikilla tasapainoilla. Niin kiitos viehenverstalle näistä, ja pistetään testi. Testiin sitten heti, kun pestetään tuohon pilikille. Ja siinähän minä ostin nyt 3. Ostin kasan noita toukkia, kärpäsen toukkia, niin pistetään lähipäivänä koettelun. Mä katsoin tätä joko huomenaamuna tulisi lähettyä käymään tuossa pilikillä. Ja näin nyt, että kyllä siitä pilikkivideot niin pikkuhiljaa rupeaa aakiamma se pilikkikaas, niin se on homma luistamaan. Joo. Katso sitten huomenna tosiaan, jos sinne pilikille se leviää. Se leviää tuossa ja huomutuimma heti ja käydä testailemassa. Ja mitä tapahtumia sieltä saisi. Täkyy kaloja pitäisi ensimmäisenä saada pilkittyä sitten, että saa sinun haakivermet vetteen ja avaantoon ja näin poispäin. Tosiaan sitten kun kävin tuossa Halapahallissa, kävin nyt niitä tookkia ostin pilikille, niin kassalla niin kääntyi mies. Minä katoin, niin siinä ensin on tutun näköinen. Mutta en sivuprofiilista sillä tunnistanut, niin se sanoo sen mies, että onnes olkoon perheellisäksestä, niin se on Ruuskasen Antti. Kehä heti, ja tuossahan se pielä vielä asuu se Ruuskanen, niin ja se Ruuskanenkin sanoo, että se pilikkuilla näitä videota. Välillä pilikkuilla, niin terveisiä vaan Antille sinne pielä vielä. Ja olisi kyllä harmitta, kun nyt ei ollut kamera mukana, niin tuossa kyläreissulla käytettiin vaavua tuolla neuvolassa, niin neuvola käänti oli. Ei tullut kamera mukaan, niin olisi tehnyt Antista pikku haastattelun pätkä. Mutta kyllä se sanoi, että reinailu onko se tänäkin aamuna 6 lähtenyt hiitämään ja toiset treenit on illalla vielä, niin kyllä sitä joutuu reinnomaan, että keppi lentää sitten kilipakaavelle. Silloinhan minä joskus milloinkas se oliko se 2013 vai mitä se oliko? Minähän kootin mennä sinne Ruuskaseen sinne Pielavielä, kun ne juhlat on, mutta eihän se niin paljon porukkaa, että se sisälle pääsi. Silloin oli tarkoitus tehdä jo Ruuskasta käypä sitä haastattelemassa, mutta niin eiköhän sitä vielä suoha niin Antistakin. Niin tehdään tämmönen kanavallinen semmonen pikku reportaasi. Mitä tuumaille Antti? Joo. Mutta eikä tässä tämän kummasempia. Katsellaan huomenna, että joko siltä pilkkikausi avautuisi. Saatais ensimmäinen pottu pilkkii vol 1 linjoille. Näin.